Joo, kyllä, tässä on pari kertaa käyty. Ollaan toki, kyllä. On mulla jo 10 vuosi sitten. Sanotaan näin, että kun no, se nyt on tässä lähellä, täältä päin kotoisin, niin no, mikä tähän helppo kävellä tähän, niin... Täällä oli hyvä bändi tänä vuonna kaikki. Mikä on parempi tapa lopettaa luvan? Siis niin kuin oikeasti täällä on 3 päivänä niin mahtavia bändejä, ettei voi niin kuin valita silleen, että millekä päivälle tulisi, vaan on ihan niin kuin pakko tulla kaikille päiville. Ja tuntuukin hyvältä, ajatellaan, molemmat yhtä aikaa. Ja sitten on vielä kuulostaa, niin hyvä. Ootko sä ennen osallistunut tänne Vauhtiajoihin? Enpä ole. Minkälainen mielikuva sulla on ollut Vauhtiajoista? No mitä nyt tulee nimestä mieleen, että joko kiihdytysajoa tai ralliautoilua ja siihen liittyvää markkinahumua. Kyllä mä tämmöstä niinku hyvää kesäfestarikeikkaa odottaisin, että kyllä tällainen helleaalto, mikä nyt on päällä, niin se väistämättä pehmittää ihmisiä sillä lailla sopivasti, että juuri mun tyyppinen musiikki, niin se on aika omiaan tähän, että ei mulla ole mitään syytä odottaa muuta kuin parhautta. Mitä muuta sulle kuuluu nyt kesään muuta kuin keikkailu, että onko nyt jotain uutta musiikkia tulossa tai... Sitä on tulossa, nimittäin just tänään sain todennäköisesti seuraavan singlen, joka julkaistaan niin kuin ensi kuun alussa, niin, tai jo ehkä, ei ensi kuun alussa, vaan ensi kuun lopussa, koska vielä heinäkuuta eletään, niin sain sen miksattua. Eli se on niin kuin nyt sitten seuraavaksi masteri ja kansia tekemään jne, aina virtuaalikansia, kun se nyt lähinnä digijakeluun tulee, mutta... Parasta autoilumusiikkia. Kaija K on kyllä tosi hyvä. Eminem. Groovy, ehdottomasti. Groove musiikki. Turmi on kätilö, ne on kovaa. No en mä tiedä. Ja mikä vaan menee. No hei, Happoradio, tosi hyvä. Siinähän käy siis niin, että yleensä kun mä pääsen sinne punkkaan nukkumaan ja vedän sen verhon kiinni ja laitan kuorot ollut päähän, niin noin 5 minuuttia sen jälkeen, niin siis Haapasalo, meidän kitaristi, se on se niin kuin, bussivilainen DJ. Ja silloin aina, niin kun, sit se aloittaa sillä, ensin lähtee Depeche Modea soimaan sellaisella kohtuullisella volyymilla ja sit vähän silläkin alkaa Car Park North ja ihan täysillä. Sillä niin kun se, että mitään mahdollisuutta nukkua enää, sit, kuuntele mikä biisi! Ja 17 kerran saman rundin aikana niin kun sama biisi. Mutta Haapasalo meidän DJ. Silloin on juhlaa, kun se tapahtuu aika harvaa, kun tällä rundilla kerran tapahtuu, että Marko pääsee DJ-rooliin, koska silloin kuunnellaan vanhaa Suomi-iskelmää siis. 70-80-luvulta. Ne on hienoja hetkiä. Juhannuksena taisi olla tämmönen hetki. Jos mä lähtisin ajelemaan autolla ja mun pitäisi laittaa Happoradiota taustalle soimaan, niin mikä on parasta Happoradion ajelumusiikkia? Jos ajat yöaikaa, niin pistä Itä-Suomessa tuuleen. Olen huomannut, me on sillä tavalla perversi, että musta joskus kiva kuunnella omaa levyä autossa. Ja huomasin, kun kuuntelin meidän jälkiä kokoelmalevyä, sitä A-levyä, missä on siis niinku nämä menestyneimmät sinkut, niin huomasin, että mitä nopeampi biisi, niin sitä useammin tulee ylinopeussakkoja. Elikkä älä kuuntele liian nopeita kappaleita, älä kuuntele ihmisen pyörää, koska silloin lähtee ehkä lapasesta vähän. Mutta Itä-Suomessa tuulee oikeastaan aika hyvä. Tai puhua äänelle, jonka kuulen. Sitten pysyy sellainen niin kuin letkiä meininki. Oikeastaan Vauhtiajot perustuu tähän mielenkiintoon autoja ja autourheilua kohtaan. Niin miten kiinnostaako teitä autourheilu ja miksi ei? Mä en tiedä autourheilusta. Kyllä me yhtä aikaa seurattiin kaikki varmaan jotain formuloita, mutta vähän sekin on jotenkin jäänyt.
Mutta autoista me puhutaan ihan älyttömästi, tosin se on lähinnä mersuista. En tiedä miksi. Meillä on joku kilpavarustelu käynnissä. Formula on jotenkin... Siinä on jotain semmoista hyvälaatuista erotiikkaa siinä lajissa.